Pelaajariittävyys on viime aikoina noussut huolenaiheeksi Turun seudun naisten jalkapallojoukkueessa. Viime kaudella 3 alueellisessa sarjassa oli mukana jopa 17 joukkuetta Turusta ja sen lähialueelta. Naispelaajien ja joukkueiden tai naisjoukkueiden määrä Turun seudulla niin on semmoinen tuntuma, että joukkueita on aika paljon ja pelaajia sitten taas loppupeleissä aika vähän niin kuin siihen joukkueen määrään nähden. Se johtuu tai se on seurauksena varmaan siitä, että viimeisten vuosien aikana niin eri seurat ei välttämättä ole niin hirveästi panostanut tyttöjen jalkapalloon. Ja yhtä lailla niin kuin aloittavissa ikäluokissa varmasti on ihan hyvä määrä tyttöjä, mutta mitä vanhemmaksi tyttöpelaajat tulee, niin sen enemmän sit rupeaa niin pelaajat lopettaa tai valitsee muita harrastuksia tai kouluja. Myös Paimion Hakan naisten jalkapallojoukkue on törmännyt vähäisen pelaajamäärän aiheuttamiin ongelmiin. Meidän joukkueessa pelaajatilanne on ihan ok. Et pelattiin viime kesänä 2 eri sarjaa. Pelattiin naisten edustusjoukkueen kanssa 1 sarjaa ja sitten naisten akatemiajoukkueen kanssa 2 sarjaa. Siihen nähden, että meillä oli oltiin kahdessa sarjassa, niin pelaajia oli suht vähän. Tuli aika paljon loukkaantumisia ja sitten moni pelaaja joutui pelaamaan 2 sarjassa läpi kesän. Onneksi saatiin kyllä sitten B-tytöistä apuja. Pelaajapula on ajanut joukkueita tilanteeseen, jossa he joutuvat jopa luovuttamaan sarjapaikan. Harrastamisen pitäisi olla mielekästä, mutta pelaajan riittävyys vaikuttaa pelaajien motivaatioon ja pysyvyyteen. No, hyviä ratkaisuja varmaan tarvittaisiin. Yksi on se mun mielestä, että panostetaan nimenomaan siihen ihan pienemmissä lapsuusvaiheessa jo siihen, että saadaan mahdollisimman paljon pelaajia. Ja sen jälkeen totta kai pitää jollakin lailla pitää huoli siitä, että ne pelaajat jatkaa sitä pelaamista mahdollisimman pitkälle. Ja nyt käy aika helposti niin, että semmoista kilpaisuuntaan tulee pelaajat jatkaa pitempään ja sitten ketä enemmän haluaisi vaan harrastaa, niin tippuu ehkä aikaisemmin pois. Että pitäisi paremmin pystyä pitämään huoli kaikista, ketä futista pelaa.